Matkustetaan Thaimaahan. Meidän lento lähtee vasta yöllä, joten nyt oli aikaa tehdä vielä vikat valmistelut tai aloittaa pakkaaminen niin kuin Henna teki. Ja sit yhtäkkiä Henna olikin täällä huoltamassa mun ripsiä. Oikeesti ripsen pidennysten ottaminen on ollut yksi parhaita päätöksiä, mitä mä oon tehnyt. Helpottaa elämää joka päivä. Siitä Mustin ja Mirrin kautta tultiin Ikeaan lihapullille. Oh my god, mä olin unohtanut kuin hyvää daim-kakku on. Siitä sitten reippaana vikalle treenille ennen lomaa. Mä olin ehtinyt nukkua viime yön vasta joku muutama tunti, joten tuntui muuten raskaalta. Sitten kello alkoi olekin jo sen verran, että mä sain laitettua vikat jutut matkalaukkuun ja punnitsin, että kuinka rajamailla ollaan painon kanssa. Just läpi menee. Kävin vielä viemässä hirveän määrän roskia. Ja koska täällä ei ole hissiä, niin mä jouduin portaita pitkin kantaa tämän matkalaukun alas. Mä lasken tämän päivän toiseksi treeniksi. Sitten mä otin Boltin Niinan luokse. Yritin siellä sit hädässä venytellä, koska mun alaselkä oli tullut yhtäkkiä kipeäksi. Oikeesti, mikä ajoitus. Tää mun lentokenttäfitti on muuten kokonaan Defineilta. Koodilla Sara alennust. Mä en tiedä itekään mitä kiviä mä oon pakannut mukaan, mutta mun matkalaukku paino 24. Hennan 14. Jos mä jossain on hyvä, niin ylipakkaamisessa. Mut siis ainakaan multa ei unohtunut mitään, mitä vois tarvii. Voiko sanoa, että harrastaa lenkkeilyä, jos sitä tekee vaan lentokentällä? Asking for a friend. Mä oon mun mielestä sanonut tän aiemminkin, mutta paras lifehack pitkille lennoille on se, että nukkuu edellisenä yönä aivan liian vähän. Nytkin tää 11 tunnin lento meni niin nopea, koska mä nukuin sit suurimman osan. Ainut mikä menee hitaasti on se viimeinen tunti. Kidutustunti. Mut sit kun me päästiin koneesta, niin meni jotenkin ihan täydellisesti ja me saatiin meidän matkalaukut heti. Ja me jo innostuttiin, että me päästään lähteä Valosalla hotellille. Mut sit tänne meidän kuljetuksen kyytiin olikin tulossa jotkut toiset ja me jouduttiin ottaa niitä tunti. Tää meidän bilebussimatka kesti joku 40 minuuttia ja sitten me päästiin hotellille vihdoin. Tässä nyt ainut kerta, kun mä kehtaan näyttää tän huoneen, kun me ei oltu vielä räjäytetty sitä meidän tavaroilla. Meillä kaikilla oli kauhea nälkä, niin me tultiin tähän hotelliravintolaan syömään sandwichit ja ranskiksi. Sitten vaihdettiin rahaa ja käytiin vielä kiertelemään näitä kaikkia kojuja. Ja totta kai piti käydä myös eka kertaa 7-Elevenissä. Tässä näkyy, mitä tänään lähti tuolta kojuista mukaan. Mun oli pakko purkaa vielä matkalaukku ja järjestellä kaikki. Mut sit vihdoin enää hyvin paljon tarvittu overnight-maski kasvoille ja nukkumaan.